No moi moi, mun nimi on Sauli Tiitta ja tervetuloa seuraamaan lyhytpeliä, jossa pelaa Smith vastaan amatööri. Lontoossa pelattu 1852. Ja tämä Smith ja usein viittaa sellaiseen jonkinlaiseen pelaajaan, joka on nyt on niin, jonkinlainen nimetön pelaaja, mutta no, amatööri nyt on semmoinen pelaaja, jota ei ole hirveän taitava, mutta ei nyt itse nimiäkään siinä mainita. Ei tule paha mieli. Mutta tässä tosiaan Valkkanen tässä alkuasemassa niin näyttää hieman erikoiselta. Hän on antanut etuanton antina, eli ennen peliä on sovittu, ei nyt siirrytä tornin B-yhteen, vaan ennen peliä on sovittu, että sulla on nyt sitten ratsu enemmän. Mutta tässä pelissä siitä on Valkelle hyötyä, koska se saa tämän torninsa tässä pelissä nopeammin tälle D-linjalle, jossa se ratkaisevasti hyökkää tämän ja voittaa. Eli siitä on olemassa jotakin pelejä, joissa etenkin näiden ratsujen poistuminen pelilaudalta pelin alussa, niin se auttaa siihen, että saadaan nopeammin matti tehtyä. Ja katsotaan, miten tässä pelissä se auttaa matin tekoa, että on ratsu vähemmän. No, peli lähti tästä E4 liikkeelle, ja musta pelasi sitten siihen E5. Ja tämä tietokone, kun mulla on semmoinen shakkitietokone tässä rullaa, ja sen, ei ihmeempää, mutta se on koko ajan sitä mieltä, että mustalla on siis aivan ylivoimainen peli. Melkein 400 etu johtuen siitä, että Valkea antanut tuon yhden ratsun tasotusta pelin alussa. No, tämmöinen pelaaja, joka haluaa tehdä mattia nappuloita vähemmällä, niin tietysti haluaa yrittää myöskin vähän välttää nappuloiden vaihtamisen. Tässä Valkeella voi olla tämmöisiä ideoita tulla tää ratsulla G5, ja sinänsä voisi voinut olla ihan loogista pelata lähettien 7, mutta sitä nyt ei tullut, vaan tuli C6. Tämä ensimmäinen vähän merkki tämmöisestä pikkasen, että ei pelata niin hyvin ehkä. Eli sehän blokkaa ratsuruudun, ja tietysti musta ideana on joskus pelata näitä sotilaita eteenpäin nyt, kun toi olisi oltu suojaa, mutta onko siihen nyt sitä aikaa, niin se on hyvä kysymys. Valkea rupeaa avata keskustaa tässä, jossa saisi jotain hyökkäystäkin aikaa, ja musta nyt sitten teki työtä käskettyä, eli alkaa vaihtelemaan näitä nappuloita. Ja tämä ei ollut todellakaan paras siito, mutta tavallaan looginen siito sinänsä, että nyt yritetään vaihtaa näitä nappuloita. Nyt olisi ehkä pitänyt jopa vaihtaa sinne Valkeen toimesta ja tehdä tämmöinen todella tylsä siito, että kuitenkaan ei haluta daamia ehkä vaihtaa, jos halutaan voittaa tätä peli, niin väistetään daamilla ja sen jälkeen sitten tullaan tehdä Valkeen tekemässä tornitusta, jolloin sitten torni pääsee ensin F1 ja sieltä se pääsee sitten D1, jossa se on avoimella linjalla, niin Valkeella on vaan aika huono peli edelleen. Mutta pelissä sitten tuli lähti G5, joka ei ole niin hyvä, koska nyt tässä olisi saanut vaihdettua vielä vähän lisänappulaa, eli musta olisi voinut laittaa aika lähetin väliin. Ja sitten tässä vaihtuu näitä nappuloita, eikä nyt Valkea enempää halua vaihtaa. Ja sen jälkeen niin musta on erittäin hyvä peli tässä, johtuen sitä ratsun ylivoimasta. Mutta musta väisti, ja tämä ei ollut ihan niin hyvä ollenkaan, ja Valkea lähti karkuun. Tai siis tuli suojaamaan tuon lähetin C4. Ja nyt musta sittenkin aika hölmästi, eli yleensäkin avauksessa on se idea, että yrittää siitä kerran nappuloita ja näin. Ja nyt tässä olisi voinut joko vaihtaa C4, jolloin me on saatu hyvä hyökkäysnappula Valkelta pois. Tai sitten pelata vaikka tuon H6, tuossa olisi voinut pelata. Mutta sen sijaan musta pääsi lähetti G4 ja se ei nyt vaan ole kovin loogista. Eli älkää siitä, kun samaa nappulaa monta kertaa pelissä. Eli jos on enemmän nappulaa, niin sitten pyrkikää vaihtamaan niitä nappuloita. Ja nyt hieman yllättäen, niin tässä on tämmöinen tietokonemainen paras siito, jota tietenkään ei kukaan ymmärrä, eikä mäkään ihmettele, jos F6 olisi ollut vissiin ihan ok. Mutta musta löysin takaisin. Ja nyt tässä alkaa olla etu vähentynyt niin paljon, että tässä aletaan jo puhua, että Valkeilla on jo kohta tasa-asema, vaikka sillä on vieläkin se ratsu vähemmän. Eli nyt täällä musta meni avaamaan tämän avoimen linjan, ja se tarkoittaa sitä, että Valkea pääsee sen ekana vallottamaan. Ja huomatkaa, että tässähän ei siis saa tehdä tornitusta, varmaan kaikille tuttu, mutta sitä ei saa tehdä. Miksi? Koska daami uhkaa tuota D1-ruutua. Mutta tornihan sinne saa kuitenkin viedä. Ja nyt olisi pitänyt pelata lähetin tuohon väliin, vaikka ei sitten mielellä ehkä kiinnitykseen pelaakaan. Niin sitten Valkea voi pelata tällaista ideaa, että se rupeaa tekemään kahdentaan näitä raskat upselle tähän D-linjalle. Ja antaa jopa tuon lähetin mennä. Ja näin ollen niin päästäisi tuolta lyömään tuon sotilaan ja nyt tuhataan tuonne F7, mutta sitten se voi onneksi vielä suojata tällä ratsulla. Ja muista on pieni etu enää, tai pieni ja iso etu välillä ehkä, tai jotain sellaista. Mutta musta pelasi tässä huonosti,
pelasi Damiseen 7. Ja nyt, hieman yllättäen, Valkoinen pelasi huonosti. Ja tässä tosiaan, tässäkin pelissä nämä kevyet upserit jyräävät, eli ratsuta lähetit. Mutta tässä tuli Valkelta huono siitä, sen olisi pitänyt tehdä tuolta avointa linjaa pitkin tornisakki tuolta D-kasista. Mutta se ei sitä pelannut, vaan se löi tuon sotilaan ratsulla. Se olisi mennyt pelata tämä, ja tämä on nyt melkein shakkimatti. Huomatkaa, lähetti siis suojaa, uhkaa kunkkuu, se ei pääse karkuun. Täällä on laittomia ruutuja, se on pakko lyödä. Ja mutta nyt sen teki, toki voisi syödä pois, mutta parempi on syödä toi F7 lähetillä shakilla. Niin me saadaan pois toi kuningas suojaamassa tuota kuningatarta. Ja no nyt uhkas sitten taas tällaisia ikäviä paljastussakkeja täältä. Niin sen takia kunkku lähtee takaisin ja lähetti vähän väistelee ja daami C4. Nyt tässä on sillä lailla Valkelle hyvä tilanne, että kunkku ei voi tornittaa mustilla ja sitten pääsee hyökkäämään. Ja niin tässä on pitkäaikainen ongelmia tämän mustan nappuloiden kanssa. Ja Valkella on se daami enemmän. Mustalla on kyllä paljon nappulaa siitä, mutta kuin sitä huolimatta, niin Valkella on vähän miellyttävämpi peli. Mutta tässä mä voisin sanoa, että Valke otti aikamoisen riski. Se löi ratsulla täältä sotilaan. Ja samalla täältä tulee tämmöinen paljastusuhkaus. Se uhkaa lähettiä. Mutta sitten voi ihmetellä ihan aiheestakin syy, että miksi se syö sitä. No, musta ei keksinyt miksi, niin se söi sen. Mutta mustalla olisi ollut nyt siitä, joka olisi ollut aika lähellä voittava. Koska nyt on se tilanne, että tätä ei vaan voi lyödä tuo daamia. Kun katsotaan, kun nähdään pelissä, miksi näin ei voi lyödä. Mutta musta olisi voinut tehdä täältä tämmöisen niin sanotun välishakin. Tämä shakki itsessään ei ole hirveän vaarallinen. Mutta se idea on se, että me saadaan ensinnäkin kuninkaalle pakoruutu, joka on tosi hyvä juttu, koska monissa muunemmissa niin me tarvitaan pakoruutu, että pärjätään. Niin sitten ei tule mattia, niin helpolla ei oikeastaan tule ollenkaan mattia. Nyt on jotenkin pakko estää shakki. Ja nyt me voitaisiin lyödä pois toi daami toisin kuin pelijatkossa. Ja täältä tulee shakki. Voi tulla, se on Valkean paras siitä, jos lyödään se. Ja nyt jos tulee sama siitä kuin pelissä, niin se ei olekaan matti. Oho. Kunkulla oli täällä ihana, kiva pikku pakoruutu tuolla F8. No nyt lyödään lähetellä daami. Ja jos lyödään, niin sitten on vaan mustalla vaan tämän jälkeen, kun tämä on tosi järjestävä siitä, kun suhkaa ratsuu. Ja jos ratsu liikkuu, niin sitten kunkku syö lähetin. Ja tämä ei ole enää kivaa yhtään. Tippuu nappula. On tälläkin kyllä tämmöinen yksi nappula suissa. Ihan kuin tässä on tällaiset kevyyden upseri syöttötalkot, vähän tuntuu siltä. Mutta tämä on silti mustalla todella paljon parempi peli johtuen siitä, että sillä on niin kuin, tavallaan karkeasti yksi torni enemmän vissiinkin. Niin tämä olisi ollut mustalla erittäin hyvä. Eli Valkea joko otti mielettömän riskin, tai sitten hän ei tullut ajatelleeksi tuota siirtoa. Lähetti B4 shakki, joka olisi ollut tässä tosi hyvä siirto mustalle. Tehden mustan kuninkaan pakoruudun F8. Mutta riskiä pitää ottaa. Jotkut sanoivat, että mä otan riskejä peleissä, mutta oli jotain aikamoinen riski. Mutta tietysti ajattelin, että amatööri nyt ei ehkä osaa. Amatööri kiitti ja se ei tätä lähetillä daamin. No nyt tässä on Valkeilla kivat pari vaihtoehtoa. Tässä on, että tehdäänkö kahden siirron matti. Tässä on nyt kahden siirron matti tehtävä. Kun mä yritän tässä tämän pelin jälkeen näyttää teille myös kahden siirron matti tehtävän, niin koittakaapas nyt tästä ratkaista kahden siirron matti tehtävä. Saatte kaksi tehtävää. Nyt on eka tehtävä ja sitten vika on siinä kohta. Niin. Tässä on kaksi vaihtoehtoa. Joko tehdä silleen, että tehdään lähettisakki ensin ja sen jälkeen tehdä toi tornimatti näin tai sitten toisinpäin. Välillä on ihan sama kumminpäin. Usein sillä on ihan hirveästi merkitystä, että miten päin tehdään shakkeja, mutta nyt sillä ei ole merkitystä. Valke halusi tehdä täällä tornishakin ja lähettikö suojaan, niin sitä ei voi syödä tosiaan. Ja nyt kun sen lyö pois tuolla daamilla. Niin, löydättekin yhden siirron shakkimatti. Ja suurin syy, miksi on matti, on se, että täällä oli tää lähetti joku jättänyt tänne F8, eikä tehnyt sillä sakkia tältä B4:stä. Ai. Pienestä kiinni. Ja Valkea teki tästä shakin, ja se on matti, koska se on suojattu ratsulla. Ja koska ratsu uhkaa tuota D7-ruutua, niin musta ei saa mennä sinne, ei saa mennä myöskään tonne, koska Valkea uhkaa sinnekin. Omi nappuloit ei tosiaan saa popsia. Sakki matti. Kyllä siinä oli aika riskillä lähetti. Mutta onneksi olkoon kuule. Smith. Kukas sit Smith ootkaan? Onko Mr. vai Mrs. Smith? Semmoinen elokuvakin on.
Ehkä joku tietää. No niin, mutta mennään näihin mattitehtäviin. Ja nyt toivottavasti tämä toimii. Tehtävä numero 311 kirjasta 5334 sakkiprobleemaa ja kombinaatiota. Tehty Laszlo Polkarin toimesta. Eli hän on kolmen tyttären iskä, jotka nimet ovat, toivottavasti menee oikein, Zuzza, Sofia ja Judith. Ja ne on tosi hyviä pelaajia. Puhutaan niistä ehkä joskus myöhemmin. En ole ketään heistä vastaan pelannut, mutta Judith on tavannut. Me teki mieli pyytää nimikirjoitus tuolla Unkarissa, kun olin kerran käymässä. He ovat siis unkarilaisia. Niin, mutta en mä sit pyytänyt. Kattelin vaan sivusta. Sellaista on, kun on niin ujo tai jotain. Ujo piima. Mut kiitos kun katsoitte. Muistakaa peukuttaa, tykätä ja tilata kanavaa, jos ette vielä ole. Olen kuullut, että minun kanaviani katsoo pelaa lapset tai aikuisetkin, jotka eivät vielä ole kanavaa tilannut. No, saa katsoa, mutta saa myös tilata. Moikka moi!